Moikka! Tänään näytän teille, miten sovelluksen pikavalintoja muokataan. Pikavalinnat ovat niitä kuvakkeita, jotka haluat näkyviin päänäkymääsi. Voit päättää aivan itse, mitkä toiminnot haluat pitää helposti käden ulottuvilla, tai haluatko pitää näkymän täysin puhtaana ilman ainuttakaan pikavalintaa. Aloita napauttamalla asetuksia oikeasta yläkulmasta. Valitse sen jälkeen Muokkaa pikavalintoja. Ensimmäisenä näkyviin tulevat ne pikavalinnat, jotka sinulla on jo valmiiksi päänäkymässäsi. Kun scrollaat alaspäin, löydät lisää pikavalintoja, joita voit halutessasi lisätä näkymään. Kokeillaanpa muokata niitä hieman. Napauttamalla punaista miinusmerkkiä poistan pikavalinnat päänäkymästäni. Nyt chat- ja jahtipikavalinnat ovat poissa. Jos palaan takaisin asetuksiin ja napautan vihreää plusmerkkiä, saan ne yksinkertaisesti takaisin paikoilleen. Kun olet saanut kaikki haluamasi pikavalinnat näytölle, voit myös siirrellä niitä aivan miten haluat. Kun painat kuvaketta pohjassa 2 sekunnin ajan, näkyviin tulee vaihtoehto kaikkien kuvakkeiden siirtämiseksi. Voin myös raahata pikavalinnan roskakoriin poistaakseni sen näytöltä. Näin helposti kustomoit oman näkymäsi ja muokkaat pikavalintojasi. Kiitos kun katsoit.